Nimeni on Ritva Vehter ja toimin tämän Penny Lane Second Hand Vintage-liikkeen perustajana, omistajana ja kauppiaana. Tämä perustettiin mun vanhimman tyttären kanssa. Tämä oli semmoinen idea meiltä sitten, että ruvetaan kierrättämään. Ihan omista vaatteista lähdettiin silloin liikkeelle. Viime vuonna tuli 20 vuotta täyteen. Normaali työpäivä on, kun mä avaan ovet kello 12, sitten on näitä, jotka tuovat asuja ja yhdessä katsotaan sitten meille sopivaa asua. Kaikkea ei missään tapauksessa pysty ottamaan vastaan yksinkertaisesti tilapuutteen takia. Tänne päätyy sitten hyvin sekalaista ja joskus tulee aivan ihania aarteita jostain tuolta vuosisadan alusta ja ihan tämän päivän asuja myöskin. Sitten sovitaan hinnat, mitkä hän niistä itse haluaa ja saa, ja sitten kun se on myyty. Ja sitten taas nämä ostavat asiakkaat, niin yritän olla avuksi niin paljon kuin mahdollista. Juhla-asuja eniten kysellään ja niitä eniten otan vastaan. Ja koko ongelma on sitten suurin kaikessa sekä kengissä että puvuissa asuissa, että löytyy oikean kokoinen ja oikean mallinen, koska niin on aina yksi kappale ainoastaan olemassa. Jos se sopiva löytyy, niin tässä on sitten kaksi, oikeastaan kolme onnellista osapuolta. Ostaja ja minä kauppiaana ja sitten tämä asuntuoja. Kaikki hyötyy siitä. Yrittäjäkoulun kävin jossain silloin alkuvaiheessa, mutta kyllä se työ itsessään opettaa. Rakastan tätä paikkaa ja tätä työtä. Ja ihmisiä, jotka täällä on.